Usko Evertti Luttinen. Sorvankylästä tänä armonpäivänä tänne isolle kirkolle Usko Evertti Luttinen tulla pölähti bussilla. Ja omilla vaatimattomilla laulunlahjoillaan aikoo julistaa rakkaat kuulijat uskon sanomaa. Nyt on aika antaa, panna kättä taskulle. Onko siellä 5 senttinen, onko siellä 20 senttinen? Sen ei ole nyt väliä. Tärkeintä on, että tarttuu siihen ja jakaa sitä tarvitseville. Taivas varjele, mitä sieltä tulee. Taivas varjele, mitä sieltä tulee. Taivas varjele, mitä sieltä tulee. Sitähän sä kysyit. Taivas varjele, mitä sieltä tulee. Taivas varjele, mitä sieltä tulee. Taivas varjele, mitä sieltä tulee. Sitähän sä kysyit, mutta sieltä tulee haavi. Nyt se hetki lähestyy. Älkää peljätkö. Jaakoppikin kaivaa sitä taskua. Mitä siellä on? Mitä sinne nyrkkiin on ripistetty? Se on jokaisen oma asia, kun sen itse sisällään tuntee. Jaakopillakin siinä, turvaton 10. Sinne vaan. Noin. Anna mitä annat, mutta pääasia, että annat, koska minä en ole hintava pappi. Mitä sieltä tulee? Taivas varjele, mitä sieltä tulee? Taivas varjele, mitä sieltä tulee? Sitähän sä kysyit. Taivas varjele, mitä sieltä tulee? Taivas varjele, mitä sieltä tulee? Taivas varjele, mitä sieltä... Mikä tämä on? Kettu! Napakettu! Naali! Siunattu ihme! Mikä ilmestys? Onko tää virtakäyttöinen kettu? Usko Evertti Luttinen.